Moro! Tänään vähän lisää veneremonttia. Katsotaan saataisko me kone paikalle lopullisesti. Koneessa on vielä vähän öljyä, mä niitä valuttelen tossa paraikaa ja täytyy vielä laittaa uusi suodatin paikalle, öljysuodatin, ja sit nostetaan kone tonne veneeseen. Siellä on uusi konekannake paikallaan. Mä oon tässä vähän iltaisin puuhaillut silloin, kun oon pystynyt, ei jaksanut. Nyt mulla on kaikki anturitkin paikallaan moottorissa. Täällä on näitä sinivalkoisia lämpöanturijohtoja siellä sun täällä. Ja pakosarja on vielä irrottamatta. Mä oon pitänyt sen siinä ihan vaan sen takia, että meillä on on vähän suoja, että me romuu pakosarja tai pakokanavia. Ja toisekseen on nähnyt vähän, että miten paljon tilaa tulee vaatii pakosarja tässä ympärillä, sitten kun siitä tulee vesijäähdytetty. Tuon mä itse ruuvaan vielä irti, ennen kuin me laitetaan kone tuonne konehuoneeseen. Ja vaihan suodattimen seuraavaksi. Vähän ahtaamon puoleinen väli, mutta tässä on semmonen homma, että tässä on nyt öljylauhdutin, merivesi sellainen. Ja asento tulee vähän hassuksi sen takia, kun mulla on lähtö lähtee ylöspäin ja siinä on itse asiassa. Tässähän tuli sellainen miele, että mä voin kääntää ympäri sen. Katsotaan, olen mä vetänyt filterin kovaa kiinni. Ei pahemmin. Kohtaan sormet öljyssä, jep. Tää onkin kiva tehdä veneessä. Toisen puolella on varmaan öljyt valunut jo. No niin. Tässä öljyinen rätti. Katsotaas. Niin, dipataisin vielä tuonne öljysäiliin. Kaiken kukkuraksi. Jos öljysäiliö tuohon viereen, niin voidaan kippaa ylijäämööljyt sinne. Oli tollaset väliaikaisöljyt koneessa, mitä mä pyöritin vaihan startilla. Ja pyöritin moottori ilman, että moottori kävi ilman tulppia. Ja sellainen vaan, että sai huuhdeltua koneen. Ja kuten näkyy, ei tää mikä uusi kone on. Oon mä tän pari kertaa pessy, mutta aika tiukas on tollanen öljyrasva. Joo, otetaan tuosta vanhasta suodattimesta vähän öljyä tohon uuteen. Voi moka. Pitäisikö mun kääntää? Katso miten noin lähdöt tuohon öljylaaduttimeen tulee. Joo, kyllä mä sen käännän. Tuo hakee työkalu, mä käännän sen suoraan. Niin mä saan tän tulon paljon fiksumpaa asentoa. Eikä ollutkaan. Laitan sen noin. Osat paljon fiksumpaa suuntaan. Noin. Se on siellä ja raitista suodatinta päin perään. Noin, se meni aivan liian kovaa kiinni. Mutta siinä on sellainenkin, että jos se jättää tosi löysälle, niin jos se irtoakin tuo kesken Suomenlahteen, niin ei hyvä. Sitten mä rupean valmistelemaan vekotinta veneeseen.
VD40 on kyllä ihme aina. Mä joskus pari viikkoa sitten kävin laittaa VD40 tähän. Kippo. Nyt on ruuvikippo ja vähän ergonomisempi työasento. No, pitäisi olla kone tossa moottoripukissa, kiitos, huomattavasti helpompaa. Ohi. No niin, irti. Eli ideana olisi tehdä marinoitu pakosarja ja pääpiirteittäin niin kuin venemoottori pakosarjassa on vaan tuplaputket, eli tähän tulee putkeet tänne ja pieni vesitila väliin ja sitten johdetaan vesi näihin päälliputkiin ja tässä se yhdistyy sitten yhdeksi, niin kuin tässä kollektorissa se yhdistyy isoksi vaan yhtenäiseksi vaipaksi. Niin mulla oli ideana, että mulla on kaksi näitä pakosarjoja. Mä sahan tämän katki tästä juuresta. Lisään vähän putkeen väliin, eli putkista tulee pikkasen pidemmät. Ja sitten mä lisään tähän vaan pätkän putkeen ja sitten siitä tulisi yhtenäinen toi koko pakosarjo sellaisessa laatikossa. Ja sitten mä käännän sen ylös alasin samalla. Niin kuin näin. Itse asiassa se sopii tuohon tosi hyvin. Hetkinen. Ai niin, kun jako siirtyy. Mä ajattelin, että ei kai se noin helppo ollut, mutta pultit siirtyy sellaisen 2 senttiä. Mä pystyisin tekemään sen sillä lailla, että mä poraan uudet reijät laippaan ja lyhennän etupäästä ja lisään matskua tänne takapäähän. Sillä me päästäis, kun siinä käy tällainen homma, että kun nyt kun mä laitoin se tonne, niin se toi siirtyy ton verran, jos mä heitän se suoraan ylös alas. Toisaalta jos mä vaan katkaisen tuosta ihan juuresta. Laitan putket päälle tiettyyn matkaan asti. Ja hitsaan takas tuosta juuresta kiinni ylös alasin, niin se on itse asiassa helpoin. Täytyy käydä ostamassa uudet pakosarjan tiivisteet tässä joku päivä, kun muistaa käydä vaan Motonetissa. Pakokanavat on yllättävän puhtaat. Ei ole edes pahasti nokiset.
Yksi juttu, mikä mun pitää vielä miettiä, niin on tää imuputki. Et jätäks mä tuloveden letkun tulemaan täältä koneen takaa vai vedäks mä sen etukautta? Koska lämminvesivaihdin tulee olla jossain tuossa koneen edessä. Mut se täytyy suunnitella. Se on, tämän pystyy sitten lyhentää vaikka tosta noin ja pihdeillä vähän puristella siihen kynttään, että siihen saa kahdella klemmarilla putken pysyy. Mutta on imupuoli, niin täällä ei ole kauheasti painetta sinänsä. Tai no on baarin paine, mikä tää saattaa lämmetessä olla. Ja tässä koneessa on vielä kaiken lisäksi, huomasin just, että tässä on merkkejä. Täällä on vaseliinia. Tässä on ollut vetarin suojakumi paskana. Täytyykin pyyhkiä tuo koneen kylki. Kuten lupasin, nyt tulee se jännittävin osuus saada kone tonne todennäköisesti viimeistä kertaa tänä kesänä, kun se menee sisäänpäin. Yksi asia, mikä on vielä vähän rakentamatta, on ohjaus, mikä todennäköisesti tulee tänne. Tänne alle, mutta siinä on se hyvä, että mä voin rakentaa sen vaikka kone on paikallaan ja siihen ei tarvita. Mulla oli vaihtoehto, että mä puuttaan sen kiinni tonne peräpeiliin, kun tässä on tää kiinnityskorva, niin siihen olisi just hyvä laittaa pultti ja sitten korvake, missä se roikkuisi tuossa peräpeilissä toi pääsylinteri. Katsotaan, kumpi on kivempi tai helpompi. Siinä on se tietty, että jos mä pulttaan sen suoraan tuohon perävetolaitteeseen, niin eli kilpeen kun sen asentaisi, niin saa päästä eroon kaikista välillisistä voimista. Käytännössä mä voisin tiputtaa koneen tonne. Koneeseen ei ole öljyä, ei vesi, ei mitään vielä, että 400 myöhemmin. Jos nyt pääsis sähköä tekemään, se olisi tällainen prioriteetti ykkönen. Ei siinä, hommi. Vähän sovittelua tää ahtaan autokatoksen alla työskentely. Ja nyt se sovittelu alkaa. Mulla on tiukka väli. Kääntää. No. Tässä on taaskepäin. Todennäköisesti joutuu vähän laskemaan alas.
laskea alas ja remmeillä. Remmeistä vääntää. Niin tässä joutuu tekemään. Kun on remmit väännättää konetta nyt niinku eteenpäin. Mä en usko, että ne liukuu tossa noin. Lasketaan taas vielä vähän alaspäin. Mä luulen, että se saattaisikin. Jaha, sinne lähti fikkari. Sehän menee ihan hyvin. Toivottavasti vaan noin vesiputket ei nyt osu pakosasiaan. Tai pakoputkeen. Noin. Mä teenkin niin päin, että mä lasken ton. Koitan ton poikkituen. Itse asiassa se on melkein menossa paikalle, jos mä vähän saan avitettua käsin. Niin. Ehkä mahdollisesti paikallaan. Se on niin lähellä nyt. Kyllä. Noin. Konehuoneen puolella. Eli toi täytyy toi putki nyt tuota katkaista. Se ei mahu olemaan tuossa pakoputken vieressä. Nyt mä joudun menemään kyllä konehuoneeseen. Tänne pääseminen on suht helppoa, mutta pois ei ole yhtään kiva mennä. Otan. No. Tällainen pala jäi yli. Siellä se moottori nyt on ihan omi avuin. Vielä on vähän töitä, että se saadaan lopullisesti sinne, mutta aika hyvä siitä tuli. Et vähän vielä toi kaavelin ja kilven välinen rako on iso, että se tulee, moottori tulee taaksepäin. Tuo rako on aika iso, niin se tulee menee vielä kiinni, kun mä saan moottori kiristettyä. Sitten vasta mä voin hakea paikoilleen noi moottoripultit.
ton moottorikannakkeen pultit. Semmonen. Kyllä me joku päivä päästään vesille. Ai ai, siellä on moottori. Ensi kerralla voitais katsoa ehkä vähän sähköä sun muuta. Ja tota... En tiedä. Hörähtäisikö se ensi kerralla?